Nyt sitten kaivetaan ne luottokortit esille ja pannaan ne tuohon pöydälle ja valmistaudutaan katselemaan nettikauppoja. Tällä videolla me otetaan sitä seuraavaa askelta sen jälkeen, kun sä oot ensin harjoitellut tätä hommaa simulaattorilla, siis tätä FPV-hommaa simulaattorilla, ja nyt sitten lähdetään vähän tutkimaan sitä, että mitä kalustoa sä oikeasti tarvit siihen harrastukseen. Jos et sä vielä ole simulaattorilla harjoitellut, niin mä tein tuossa vähän aikaa sitten semmoisen pitkän ja perusteellisen videon, jossa kerrotaan kaikki siitä, miten sen harjoittelun voi aloittaa ja tehdä, ja tuosta videon alta löytyy tiedot siitä, että käy kattoon sekin. No, sä varmaan ajattelet, että sun seuraava haaste tulee olemaan se, että sä istut jossain parkkipaikalla niiden vehkeiden keskellä ja kädet täristen sitten vetäisit sen kopterin ilmaan ja toivot, että saat pysymään sen näpeissä ja saat pystyt olemaan sen ehjänä takaisin. Se ei tule olemaan sun seuraava haaste. Sun haaste tulee olemaan se, että miten sä hankit siihen oikein kaluston ja miten sä tapaat sen toimintakuntoon. Et jos sulla sillä parkkipaikalla on oikeat vehkeet ja ne on kunnossa, niin ei se tule olemaan ongelma se ensimmäinen lento. Sä vielä taklaat sen tuolla simulaattorilla komeasti, että kun vähän treenailet ja muuta, että älä ole siitä huolissaan. Nyt ollaan huolissaan siitä, että miten sä saat hankituksi ne oikeat vehkeet ja miten sä oikeasti saat ne siihen kuntoon, että niillä pystyy lentämään. Jos et sitä vielä ole huomannut, niin mun täytyy nyt sulle kertoa se, että tämä on hyvin tekninen harrastus. Tässä FPV-maailmassa, mistä me nyt puhutaan, niin tässä ei tyypillisesti ole semmoisia pahvilaatikoita, mistä sä voit nostella valmiiksi mietityn kokonaisuuden pöydälle ja sitten lataat akut ja lähdet lentämään. Että sä hankit komponentteja sieltä täältä ja sitten sä yhdistät ne komponentteja. Teet just semmoisen laitteiston itsellesi, mikä sä haluat. Niitä komponentteja on valtavasti erilaisia. Ne voi olla radioita ja ne voi olla videolaitteita ja ne voi olla videovastaanottimia ja ne voi olla vaikka mitä. Niistä sä kasaat itsellesi sen toimivan kokonaisuuden ja hienohan siinä on se, että sulla on valtavasti vaihtoehtoja. Todella paljon, että se on varmasti saat semmoisen kaluston itsellesi, mitä sä tarvit, mutta haastehan siinä on se, että kun niitä on niin paljon, että miten sä osaat nyt sieltä hankkia ne oikeat vehkeet ja miten sä saat sen toimintakuntoon. Sen toimintakuntoon laittamiseen liittyy kaikenlaista juttua. Sun pitää ohjelmoida näitä vehkeitä ja kytkeä. Välillä pitää varmaan kolvatakin jotain, ei ehkä tässä alussa, mutta myöhemmin. Ja sitten semmoisen vinkin mä sulla annan vielä tälle matkalle ennen kuin lähdetään, että älä sitten rakastu näihin vehkeisiin. Että kun sä tämmöisen laitteen hommaat, niin se on hetken aikaa sulla ja kohta se on kappaleena ja se hommaat uuden. No ei ehkä näin karusti, mutta sanotaan näin, että sun pitää myöskin varautua siihen, että kun sä opettelet tää hommaa, niin sä koko ajan liikut sillä osaamisen äärialueella ja välillä tulee sitten kalustorikkoja. Ja mistään ei löydy semmoista tahoa, joka sulle korjaa nämä vehkeet. Ei ole semmoisia kauppoja eikä semmoisia liikkeitä, vaan sun täytyy hoitaa se itse. Osat ei maksa juuri mitään, mutta sun pitää pystyä vetämään se kopteri auki ja korjaan rungot ja vaihtaa osia sinne ja juottelemaan ja välillä ehkä vähän ohjelmoimakin ja niin edelleen. Tämä on aika tekninen juttu. Siihen sun täytyy valmistautua. No en varmaan ole ihan paras myyntimies, kun taas aloitin tällä tavalla, että kerron mitä kaikkia huolia sulla tässä voisi olla edessä ja haasteita, mutta näin se nyt se asia kuitenkin on. Mutta kyllä mä senkin sulle sitten kerron, että kun sä pääset tämän kynnyksen yli, niin tämä on ihan mahtava juttu. Tämä on todella hieno homma opetella lentää näitä vehkeitä. Sitten varsinkin kun se homma rupeaa hanskassa, niin se on niin kuin mahtava tunne. Ja sen takia sun kannattaa kyllä nyt vaan vähän ponnistella eteenpäin ja kaasata tämä video mun kanssa läpi ja koittaa vaan niin kuin hankkia ne oikeat laitteet, että pääsisi sitten eteenpäin. No mä ajattelen tässä koko ajan tässä videolla sitä, että sä et tästä lajista tiedä oikeastaan yhtään mitään, sä oot ihan vasta alkaja edelleen ja sen takia mä kerron aika perusteellisesti asioita läpi, että tästä videosta saisit nyt kaiken tarvittavan tiedon siihen, että sä saisit oikeat vehkeet. Ja käytännössä sä kuitenkin tiedät kaikenlaisia juttuja ja ihan kaikkea sä et viitti katsoa, mitä mä höpisin tuolla pitkiä jorinoita. Niin mä oon jakanut tämän videon sen takia osioihin, siellä on semmoisia pätkiä aikajanalla YouTubessa ja sieltä kun sä hyppäät seuraavaan osion alkuun, niin voit hypätä niitä yli ja voidaan sitten palata myöhemmin takaisin. Ja sitten sillä videon tiedossa löytyy ihan luettelo, missä on lista siitä, että mitä kaikkea missäkin osiossa on ja voit suoraan hypätä siihen. Okei.
No, lähdetään sitten katselemaan niitä nettikauppoja ja luottokorttihan oli jo tuossa pöydällä valmiina, että siitä se sitten lähti. Mä oon Juha Reinikka ja mä oon pitkälinjalle nokkiharrastaja ja mä oon sitten harrastanut näitä FPV-laitteita myöskin vuodesta 2018 siinä rinnalla. Tällä hetkellä mä ajattelen, että Suomessa voisi olla pikkusen enemmänkin näitä FPV-harrastajia ja sen takia mä teen nyt sitten tämmöisiä FPV-videoita, missä nyt oikeastaan lähdetään liikkeelle ihan nollasta. Tosi hienoa, että sä oot katsomassa sitä videoa ja mä toivon todellakin, että susta tulee myöskin sitä FPV-harrastajia jossain vaiheessa. No mennään sitten eteenpäin ja tässä osissa nyt sitten laitetaan käsittelemään sitä, että minkälaisia laitteita sun pitää itsellesi hankkia. Niin kuin mä tuossa ihan alussa sanoin, niin sun suurin ongelma ei tule olemaan se ensilento siellä parkkipaikalla, vaan sun haaste tulee olemaan se, että miten sä saat sinne parkkipaikalle ne oikeat laitteet ja saat ne toimintakuntoon. Se on se haaste. Ja se haaste tulee vielä jakaantua sulle nyt kahteen osaan. Eli ensimmäinen osa on se, että sun pitäisi ensin pystyä ostamaan itsellesi kalusto. Ja toinen on se, että sun pitäisi pystyä panemaan ne toimintakuntoon. Puhutaan nyt tässä asiassa sitä ostamisesta ja puhutaan sitten se toimintakuntoasioista niin sen jälkeen. No, otan nyt ihan ensin semmoinen tukeva asento penkistä ja penkissä ja varaa vaikka paperipusseja siihen lähelle, jos tarvii hengittää niihin. Nimittäin nyt me puhutaan hinnoista. Ja mä vähän pelkään, että sulla on väärä käsitys hinnoista. Sä oot kattellut jotakin low-cost-juttuja jostain netistä ja ajattelet, että tostahan se lähtee. No, mä lähden siitä liikkeelle, että sä oot jo tehnyt päätöksen siitä, että tämä on sun harrastus. Sä oot siis mun ohjeiden mukaan touhunut sen simulaattorin kanssa riittävästi ja sä oot sen perusteella päätynyt siihen, että tämä on sun laji ja nyt sä sitten oot hankkimassa laitteita ja aloitat pysyvän harrastuksen itsellesi. Jolloin mä lähden myöskin siitä, että ei sun nyt kannata ihan rihkamaan siihen harrastukseen ja ostaa, vaan kyllä sun pitää ostaa sitten ihan asialliset vehkeet. Ja niinpä sanoisin, että budjetoi nyt, siinä tapauksessa sä päädyt analogia tiedon laseihin ja videoon tässä alussa, se on se halvempi tapa, niin siinä tapauksessa budjetoit 1 000. Ja jos sä taas päädyt siihen videosysteemiin, niin budjetoi 2 000. No, kerähän itse se nouse ylös sieltä lattialta ja puhaltele siihen pussiin vähän aikaa. Tämä mun arvio on ehkä vähän yläkanttiin, mutta eikö se ole hyvä, että sulla on sitten, niin kun, jos sä onnistut hankkimaan nämä halvemmalla, niin eihän se ole mikään ongelma. Mutta kun sä ton varaat, niin sä et petty. Jos sä varaat jotakin ihan minimaalista ja se menee reippaasti yli, niin siis sä taas petyt. No mennään nyt sitten tässä projektissa taas yksi askel eteenpäin. Ja mennään vähän syvemmälle siihen, että mitä sun tarvii hankkia tähän projektiin. Sun pitää hankkia itsellesi seuraavat laitteet. Sun pitää hankkia itsellesi kopteri, joka lentää. Tässä on pari eri vaihtoehtoa. Sitten sun pitää päättää, että minkälaisen videojärjestelmän sä hankit ja hankkia sitten siihen järjestelmään sopivat lasit. Tän näköiset. Ja ihan samalla tavalla sun pitää valita se, että millä radio-ohjausprotokollalla sä rupeat ohjaamaan, ja sun pitää hankkia sellainen radio, jossa on se protokolla.
No sitten sen lisäksi sun pitää hankkia itsellesi laturi. Nämä kaikki vehkeet lentää lipoakuille, niin sun pitää hankkia itsellesi asiallinen laturi, millä sä lataat ne lipoakut. Ja sitten tietysti kun lipo on mainittu, niin sun pitää hankkia myöskin ne lipoakut, jotka siihen kopteriin käy. Eli nämä on 5 juttua, mitkä sun pitää hankkia. Ja jos nyt mennään heti tähän kopteriin, mietitään, että mitä kriteerejä tässä on. Ihan ensimmäisenä mä sanon sulle, että hanki semmoinen kopteri, joka painaa lentokunnossa alle 250 grammaa. Se saa painaa 249 grammaa, mutta alle 250, koska sitä kopteria sä saat lennättää määräysten puitteissa hyvin vapaasti melkein missä vaan. Mutta sitten jos se kosahtaa yli 250 grammaa, niin se muuttuu ihan eri reunaan. Semmoista kopteria sä saat lennättää vaan paikassa, jossa ei ole lähelläkään asutusta, teollisuutta, vapaa-ajanviettopaikkoja, ihmisiä eikä yhtään mitään. Mä kerron sulle siitä tulla ihan lopussa lisää määräyksistä, mutta tässä vaiheessa sä voisit vaan uskoa sen, että 250 grammaa on se raja. Sulle aukeaa, kun sä opettelet tää homma, niin sulle aukeaa sitten mahdollisuus hankkia itselle semmoinen lupa ja lisenssi, joka oikeuttaa yli 250 grammasta lentämisen, mutta sun pitää sitä ennen osata lentää, ennen kuin sä voit semmoista lähteä hakemaan. 250 grammaa on periaatteessa vähän huono raja sen takia, että tuolla ulkona olisi hyvä, kun se painaisi puolesta kilosta jonnekin 700 grammaa se värkki. Silloin siinä on hitautta ja massaa ja voimaa ja se vastustaa vähän paremmin tuulta. Eli tämmöinen 250 grammainen ei ole mikään ihan ihanteellinen lennätettävä tuulella ulkona, mutta kyllä sitä lennättää. Ja sitten tämmöistä lennättää myöskin sisällä, mutta mä kovasti suosittelen, että sä pidät sen 250 grammaa rajan. No sitten toinen asia, mikä sun kannattaa ehdottomasti ottaa huomioon, niin hankin semmoinen kopteri, jonka valmiusaste on BNF, eli Bind and Fly. Mä panen tuohon ruudulle se näkyviin. Se tarkoittaa sitä, että se valmistaja on tehnyt sen kopteri ihan valmiiksi. Siellä on kaikki paikallaan, moottorit on paikallaan, elektroniikka on paikallaan. Siellä on kaikki tarvittavat ohjelmistot, ne on kaikki konfiguroitu kohdalleen. Siellä on Tune valmiina, eli tämä kopterin semmoinen perussäätö, mitä sä tarvit lentämisessä. Ja sen lisäksi tähän kopteriin on asennettu radiovastaanotin ja videolähetin. Ja nekin on valmiiksi konfattu ja kaapeloitu. Sun ei tarvitse tehdä sitä, ei tarvitse avata tätä kopteria eikä tarvitse ymmärtää niistä vielä mitään. Sitä huolimatta sulla on haasteita tämän toimintakuntoon saattamisessa. No, koska ne on etukäteen on videolähetin ja radiovastaanotin, niin sehän tarkoittaa sitä, että sun pitää nyt sitten valita ne kopterit sillä tavalla, että sillä on just ne oikeat, tai sitten sun pitää valita nämä muut vehkeet niin, että ne just täyttää sen. Ja mä koitan antaa sulle vähän nyt osviittaa siihen, että mitkä sä näistä valitit. Mä pari päivää sitten mä käytin kokonaisen päivän. Mä yhden päivän ajan kävin läpi kaikkia mahdollisia nettikauppoja ja selvittelin, että mitä kaikkea kamaa nyt maailmassa on myytävänä. Että kun mulla on hirveästi kalustoa itselläni ja mä rakennan näitä ihan itse nykyisin, tai alusta pitäen nykyisin, niin en mä niin hirveästi ole seurannut varmista juttua. No, se radioprotokolla on helppo juttu. Näyttää siltä, että lähes poikkeuksetta ne valmistajat on valinnut ELRS-nimisen protokollan näihin valmiisiin vehkeisiin. Se toinen vaihtoehto on TPS Crossfire, mä itse lennän sillä, mutta ei niillä ole käytännössä mitään semmoista laadullista eroa. Sä et voi siis sanoa, että onko jompikumpi parempi tai huonompi, ne molemmat toimii helkkari hyvin. Niin silloin sun kannattaa ehdottomasti valita se ELRS, ja silloinhan se tarkoittaa sitä, että kun sä valitset radiota, niin sun pitää huolehtia, että se radiossa on myöskin ELRS. Tämä on niin kuin simppeli juttu.
No se videojuttu on pikkusen monimutkaisempi juttu ja mä koitan sulle nyt kertoa hyvin lyhyesti sen, että mitä asioita sun pitää ottaa huomioon, kun sä lähdet valitsemaan tätä videojärjestelmää siihen vehkeeseen. Sullahan on ne kaksi päävaihtoehtoa, sulla on joko analoginen järjestelmä tai digitaalinen järjestelmä. Se analogisen järjestelmän edut sun kannalta on ainoastaan hinta, ei mikään muu. Eli se on selvästi halvempi kuin se digitaalinen järjestelmä. Mä sanoin, että tonnilla analoginen ja 2 tonnilla digitaalinen, niin suurin piirtein näin se menee. Sen analogisen huonot puolet on se, että siinä on matala resoluutio, matalempi paljon kuin digitaalisissa ja se kuva on semmoista vähän, siellä on häiriötä paljon ja huono resoluutio ja sitten sen kantama on lyhyt, eli se on ehkä muutama 100 metriä ja jos siihen tulee jotain väliin, niin se kantama loppuu tosi nopeasti. Eli nämä on niin ne huonot puolet, mutta toisaalta kyllä analogiavehkeillä lentää. Että minäkin olen lentänyt 5-6 vuotta analogialaseella ja ihan täysin se menee, että ei se niin kuin sillä tavalla ole ongelma. Kyllä sä pystyt opettelemaan tällä lajilla analogiavehkeilläkin. Ja sitten kun mä siirryin digitaalijuttuun, niin oli ihan helppo. Siellä analogiapuolella, kun piti pikkusen arvata aina, mitä on eessä ja digitaalipuolella sä näet niin kuin kristallinkirkkaasti kaiken, niin se siirtymä oli helppo. Mutta jos sä haluat säästää rahaa, niin pysy analogiapuolella. Digitaalipuolella sulla on ennenkin sulla on valtavan hyvä resoluutio, sulla on siis HD-tason kuva niissä monitoreissa, se on ihan täydellinen se kuva. Sitten sulla on pitkä kantama. Puhutaan sitten jo, no DJ ja muut puhuu 10 kilometristä, mutta mä nyt puhun 0,5 kilometristä ja sekin on niin pitkälle, että sun tarvitsee pitämällä lentää näillä vehkeillä. Ja sitten kolmas on se, mitä sä saat digitaalivehkeessä kaumat tekijänä, niin sä saat erittäin hyvän nauhoittavan kameran. Jos sä haluat tehdä videoita, niin niissä digitaalivehkeissä on muistikortti siellä kopterissa ja sä voit nauhoittaa esimerkiksi DJI:n vehkeellä niin 4K-tasosta videota, erittäin hyvä tasosta videota. Ja mä sanoisin jopa niin, että nyt tämä uusin DJI:n O4, mikä tuli markkinoille, niin se on ehkä parhaan tason action-kamera, mitä tällä hetkellä on olemassa, kun otetaan kaikki GoProt ja Instat ja mitä kaikkea onkaan, niin huomioon. Se on erittäin hyvä kamera, millä pystyy nauhoittamaan myöskin. Jos on videoiden tekeminen kiinnostaa, niin sä säästät siinä 300-500 euroa, kun tarvitsee sitä kameraa ostaa, kun siinä on kamera mukana. No siinä, mä nyt kerron vielä lyhyesti sen analogiapuolen yhden edun, mikä ei ehkä sulle ole niin tärkeä, mutta se on hyvä ymmärtää kaikki asiat, että osaat tehdä sen valinnan. Yksi semmoinen asia, missä se analogiajärjestelmä on parempi kuin digitaalijärjestelmä, on nopeus. Eli ne on hyvin nopeita ja me puhutaan latenssista. Latenssi tarkoittaa sitä, että miten nopeasti se kuva siirtyy sitä kamerasta tänne videosilmikoiden näyttöön. No siinä puhutaan millisekunneista, eli tuhannesosa sekunneista, mutta sillä on merkitystä niille kaverille, jotka ajaa sitä racing-rataa, ja ehkä niistäkin vaan niin kuin parhaimmille, sillä on merkitystä. Niille tämä digitaalijärjestelmä on liian hidas. Mulle sillä ei ole mitään merkitystä, mä en huomaa koko asia, kun mä ajan rataa digitaalilaseilla, niin ei mitään väliä, ja ei sitä kyllä sullekaan mitään väliä, että sitä sun ei kannata niin miettiä. Mutta sitten sä törmäät siellä, kun sä näitä systeemiä mietit, niin sä törmäät semmoisen valmistajan kuin HD Zero. Ja se HD Zero on digitaalijärjestelmä, mikä on kuitenkin niin kuin optimoinut tuotteet juuri tähän rata-ajoon. Eli se on lyhyen latenssin digitaalijärjestelmä. Se on erikoisjärjestelmä ja siinä on sitten taas huomattavasti lyhyempi kantomatka, mitä on näissä muissa digitaalijärjestelmissä. Eli missään tapauksessa ota sitä HD Zero tässä vaiheessa. Sen lasit maksaa 720 euroa, että semmoisen kannattaa panna rahoja sen, kun sä oot ihan varma, että sä niin haluat ruveta ajaa rataa. Ja silloinkin sun pitää sitten jo niin pystyä ajamaan sitä aika reippaasti, niin kun sitä rupeaa olemaan mitään etua. Et jos sä päädyt analogisysteemiin, niin se on sitten puhtaasti rahaa. Mutta se mitä sä saat digitaalipuolella, niin sä saat niin sitten pitkää kantamaa ja erittäin hyvää kuvaa ja hyvän kameran myöskin kaupantekijäiseksi. Mä vien sut nyt pienelle kierrokselle pariin nettikauppaan, niin katsotaan vähän, että mitä sieltä löytyy. Nämä nettikaupat nyt on valikoitunut jostain syystä tähän näin, niitä on pari kappaletta. Niitä löytyy paljon lisää ja kyllä sä niitä Googlella löydät itsekin, ei mun tarvii niitä sulle neuvoa. Se, minkä sä tulet heti huomaan niissä nettikaupoissa on se, että siellä on valtavasti valikoimaa. Ja esimerkiksi tämmöisiä BNF, eli Pin and Fly -koptereita, sä löydät sieltä varmaan sadoittain erilaisia vehkeitä. Ja
Ja mä en missään tapauksessa rupea niin sitä koko sortimenttia sulle esittelemään. Mä päädyin nyt semmoiseen ratkaisuun, että mä esittelin sulle pari vaihtoehtoa. Vähän niin kuin ääripäistä sillä tavalla, että toinen on tämmöinen ihan laadukas kyllä, mutta aika edullinen analogialla siellä varustettu vaihtoehto. Ja toinen on sitten ihan toisesta laidasta, se on taas sitten tämmöinen digitaalinen vimpan päälle vaihtoehto, jossa on minusta ihan pro-tason laitteet jo kysymyksessä. Ja sä sitten varmaan jossain siellä välimaastossa liikut ja surffailit ja hankit niitä vehkeitä. No, tästähän tuli taas aika pitkä tarina, mutta sä tulet viettämään nettikaupoissa tunteja ja tunteja taas tämän jälkeen, niin kyllä sä nyt kehtät sen, että se 10 minuuttia kuulet siellä mun kanssa ja katsotaan pikkusen, että mitä siellä löytyy. Varsinkin, jos tämä auttaa siinä, että sä teet kerralla ihan kunnon valintoja, josta sä sitten oot myöhemmin tyytyväinen. Mä toin teidät nyt KEP-RC-nimisen yrityksen nettisivuille. Tämä on itse asiassa kopterivalmistaja. Näillä sivuilla ei siis myydä muuta kuin heidän omia tuotteitaan, mutta näitä tietysti saa sitten muista nettikaupoista ihan normaalisti ostettua. KEP-RC sen takia, että mulla on pari tämän firman kopteria itselläni ja mä oon niihin ollut tyytyväisiä, niin mä käyn usein katsomassa, että mitä niillä on. Ja tämä firma nyt ainakin seuraa aikaansa ja näiltä tulee jatkuvasti uutuuksia, mistä mä pidän. No, me oltiin etsimässä nyt semmoista analogiaversiota ja katsotaan mitä näillä on tarjottavana. Tässä on niiden koko repertuari löytyy ja täältä löytyy tämmöinen kiva, mielenkiintoinen T-Cube 18 kopteriversio. Tässä ei ole potkurisuojia ja tämä on aika pirteä ja tehokas. Mä oon katsonut pari videota ja mä näytän teillekin yhden videon tässä tämän jälkeen, tätä voisi nyt suositella semmoisessa analogiavehkeessä, missä on vähän enemmän puhtia ja terhakkuutta. Niillä on 4 eri versiota. Nämä on HD-versioita, tämä ja tarkoittaa sitä, että niissä on digitaalivehkeet sisällä, ei mennä niihin, kun me haluttiin ne analogiavehkeet. Ja nyt niillä on sitten valittavana 2 eri versiota täältä. Toisessa on 2-kennoinen akku, eli 2S, ja toisessa on 1-kennoinen akku, eli 1S. Ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että 2-kennoisella akulla tämä on pikkusen vielä pirteempi, niin kyllä mä teet suoraan nyt vien tähän 2-kennoseen värkkiin sitten ja klikataan tosta noin. Tultiin näiden sivuille. Hinta on tietenkin, jos ajattelette tätä, tähän tulee sitten alvit ja muut päälle, kun tulee Suomeen ja rahtikulut, että varmaan semmoinen 170-80 €, se on Suomessa tämmöisen kopterin hinta. Mä vien teidät suoraan nyt spekseihin. Tuossa on niitä myyntipuheita ja kivoja kuvia ja kaikkea, mutta sitten nämä speksit on kuitenkin ne tärkeät asiat, jotka teidän pitää katsoa ja näistä sitten selviää niin kuin ne käytännön asiat. Käydään tämä nopeasti läpi. No nämä pari ensimmäistä, ne heidän omia tyyppejään, ei näistä se enempää. Siinä on moottoriten välimatka on 87 millinen, eli puhutaan 87 millistä koko luokasta näissä ihan pienimmissä vehkeissä. 65 taitaa olla pieni, mitä mä tiedän, tai onko se 60 peräti. No sitten tämä Flight Controller, tämä on se mikrokontrolleri, joka on siellä kopterin sisässä, ja tässähän se kaikki äly pyörii sitten sisällä. Ei tästäkään nyt sen enempää, vaan tämä valmistaja on se siihen valinnut, ja se silloin sopii siihen tarkoitukseen. Tämä on F4 teholuokkaa, tämä piirilevy. Käytetään myöskin F7, ja ne on vähän tehokkaampia, mutta valmistaja on taas siihen valinnut, ja kyllä siinä riittää silloin potku. Tämä on niin sanottu all-in-one piirilevy, eli tarkoittaa sitä, että tässä on samalla piirilevyllä on sekä se prosessori että tämä moottorilähdöt. Tässä on siis 412 amperin moottorilähtöä tällä piirilevyllä. Tämä on se toinen tapa. Toinen tapa on se, että on sitten 2 piirilevyä päällekkäin. Puhutaan stackista. Ja niin silloin siellä on toisella piirilevyllä on nämä moottorilähdöt ja toisella piirilevyllä on sitten tämä prosessori. Tässä on se prosessori, mikä sillä piirilevyllä on. No ehkä tämä ei nyt kiinnosta kovin paljon. Tämä Gyro tarkoittaa sitä, että sillä on tämmöinen chippi kuin PMI 270, joka ihan asiallinen chippi, ei tässä ole mitään ongelmaa. Se on sillä piirilevyllä ja se mittaa kiihtyvyyksiä ja kulmia ja muita, ja sen avulla se prosessori sitten laskee ohjauksia kopterille. No tässä on vielä uudelleen kerrottu tämä moottorilähtö ESC tarkoittaa Electronic Speed Controller, eli tämä on se moottorin ohjauskortti.
Siellä on 12 amperin lähöt. Se on integroitu siihen samalle kortille, se on tossa. No sitten tullaan näihin moottoreihin. Tässä on myöskin valmistaja on itse valinnut tähän moottorit ja sen takia mä just luotan tuohon GPRC:hen, kun mulla on hyviä kokemuksia, että ne on valinnut tähän sopivat moottorit valmiiksi. Ei meidän tarvitse tästä olla huolissaan. Nämä moottorin koot on 10 milliä halkaisia ja 2 milliä korkeus ja mä luulen, että se on 1800 kierrosta per voltti, eikä 18 000. Mä en tiedä, miksi se näin on tähän merkitty, mutta tämä nyt kertoo vaan sitten siitä, että miten nopeasti se pyörii nuo moottorit. Sitten on potkurit, Kempfanin 45 milliset potkurit, niitä on 8 kappaletta, eli siellä on ilmeisesti yhdet varapotkurit mukana. Akkuliitin on XT30, tämä on hyvin tavallinen juttu ja toimii. Se on näissä pienemmissä koptereissa on XT30 ja isommissa XT60, ne kestää vähän enemmän virtaa. VTX on Video Transmission Unit, eli tämä on nyt se videolähetin, mikä sillä kortilla on, ja tuoltahan se jo nähtiin, että tämä on analogialaite, niin tämä on analogialähetin, tämä on tyypiltään RAD Tini-versio, 5,8 GHz alueella toimii, ja lähtöteho on 25-400 mW, sen voi valita sieltä piirilevyltä sitten. No tuossa on se kamera, mikä keulassa on. Ja tässä oli toinen tärkeä asia, että tähän on sisäänrakennettu ELRS 2.4G. En ole ihan varma, että onko sillä oma pieni vastaanotin kortti vai onko se integroitu tähän. Ilmeisesti oma, koska käytetään nimitystä, mutta ei sillä ole merkitystä. Nämä painaa kohdasta 38 grammaa tämä värkki, eli tämä on kevyt ja pikkunen. Mutta tässä on taas sitten aika paljon potkua ulos ja sitten toinen on se, että tässä ei ole potkurisuojia eikä muita semmoisia, mitkä ottaisi tuulta, niin tällä nyt voi lentää semmoisessa kohtuullisessa tuulessakin ulkona. Akkusuositus on tässä. HV tarkoittaa high voltage, eli nämä on lithium-polymeric-akut, jossa on kennoenito vähän korkeampi kuin normaalisti. Se ei joku 0,2 volttia, eli normaali on 3,6 volttia, näissä on 3,8 per kenno. Niitä on 2 kennoa sarjassa, eli tämä on 2S-akku. Ja tuossa on sitten se akun kapasiteetti, eli 500 mAh, sitä lähtee virtaa. Tämä on niiden oma suositus. Tähän teidän pitää löytää sitten akut jostain, mitkä teille sopii tuota luokkaa. Ja sitten lentoaika on 3 minuutista 5 minuuttia, riippuen vähän lentotyylistä, että ruisallaanko pehmosti vai tykitelläänkö täysillä. Tämän videon mä koppasin NordFPV-nimisen yrityksen tuubikanavalta. Kannattaa käydä katsomassa se sieltä kokonaan, jos haluatte katsoa. Mä näytän vaan pieniä pätkiä tässä. NordFPV on pieni ruotsalainen Tukholmassa oleva yritys, jolla on aika suppea valikoima, mutta ihan hyvä valikoima kuitenkin. Ja tosi paljon osaamista ja vastaavat nopeasti kaikkiin meileihin. Puhuvat hyvää englantia. He tuo maahan, tai siis Tukholmaan, Ruotsiin tuovat GPRC:n tuotteita, että jos tästä pikkukirpusta olette kiinnostunut, niin kannattaa kysätä sieltä tai kurkata niiden nettisivulta. Ja tältä videolta näkee sen, että miten pieni se oikeasti on. Tämä video on kuvattu analogia signaalista, se on yllättävän hyvä. Tässä mä oon paljon huonompiakin nähnyt. Ja tästä nyt näkee, että miten terhakka ja ketterä se kuitenkin on, että jos täällä haluat aloittaa, niin ei muuta kuin vaan sitä simureenia lisää ja sitten rupeat pyörittelemään tämmöisen kanssa. Semmoinen peli olisi se, tämä olisi yksi vaihtoehto, jos te haluatte tämmöisen pikkusen analogisen ja ketterän vehkeen. No, mitä te tähän tarvitte sitten muuta lisää? Tarvitte videolasit. Ja kun tämä on nyt analogiajärjestelmä, niin tähän tarvitaan analogialasit. Ja
Näissä maailmassa kaikki lähettimet ja kaikki lasit, nämä videolasit sopii toisiinsa, eli ei tarvitse huolehtia nyt siitä, että on jotakin teknologiota. Näissä on iso määrä kanavia ja ne pystyy asettelemaan, miksi haluaa. Tärkeintä on vaan, että on sama kanava lähettimessä ja vastaanottimessa ja silloin se toimii. Tämä Fatsarkki on, mä tämmöiset pongasin ja mä nyt ehkä nämä valitteisin itse sen takia, että Fatsarkki ja Kanakki on laatumerkki. Mäkin lensin Fatsarkin laseilla varmaan 5-6 vuotta aikanaan. Ja se on tuonut nämä markkinoille 2024 lopussa, eli tämä on aika uutta tekniikkaakin vielä ja hintaluokka on ihan kohtuullinen. Mä katsoin pari testivideota ja mun mielestä tämä on hyvä valinta. Suosittelen näitä tai jotakin vastaavan hintasta laitetta. En lähtisi niihin 5-60 kakkuloihin, ne alkaa olla aika rihkamaa sitten ne kaikkein halvimmat. Mutta tämmönen, sittenhän te tarvitte radion, ja kun me nyt tässä oltiin säästämässä rahaa ja tekemässä budjettia, niin mä ajattelin, että tämä hintaluokka ehkä radiossa on niinku se alaraja, mihinkä mä lähtisin. Sitten jos menee niinku alle 100 ne radiot, niin mä en ehkä ottaisi semmoista, että niissä alkaa sitten puuttua ominaisuuksia, tai sitten ne on tehty niin halvasti ja niin rihveleistä osista, että ne ei pysy kasassa. Että tästä Radiomasterin Zorrosta meillä on kerhossa näitä, on 2-3 kappaletta, ja niitä on käytetty opetuskäytössä, ja ne on toiminut ihan hyvin. Ja tärkeintähän se on, että tämä on se ELRS-versio, mistä me on puhuttu. Tämä on siis se protokolla, millä tämä yhdistää siihen vastaanottimeen. Tässä radiossa on OpenTX-käyttöjärjestelmä ja nippeliä ja nappelia riittävästi ja vipuja, että itse asiassa jos tämmöisen hankit ja tykkäät tästä, niin sä et tarvitse koskaan näkyvissä olevan niin ajan puitteissa sä et tarvitse hankkia uutta tämmöistä värkkiä. Tässä ominaisuutta riittää ihan kaikkea. Se on pieni kokoinen ja jos tämmöinen niin kuin tämä malli nappaa, niin tämä on ihan hyvä valinta. No sitten mä ajattelin vielä esitellä tämmöisen ihan sen takia, nyt kun teillä on analogiavehkeet ja radiot ja kakkulat, niin tämä kopteri esimerkiksi toimii ihan samoilla vehkeillä. Eli tästä voisi sitten olla niin kuin toinen kopteri, jonka hankitte. Tämä on Mopula 6 ja tämä on kanssa, mä tiedän tämän vehkeen, meillä on kerhossa näitä varmaan toistakymmentä ja mullakin on pari tämmöistä kopteria. Tämä on erittäin kevyt, tämä painaa lentokunnassa noin 30 grammaa. Siis 30 grammaa. Ihan täysin sisävehe, älkää viekö ulos. Jos tuulee enemmän kuin lehmä hengittää, niin selkeä tämä lähtee tuulen mukaan. Mutta sisällä nämä on tosi kivoja kirppuja ja näissä on ihan suorituskykyä myöskin. Näissä on siis videokamera ihan samalla tavalla ja vastaanottimet ja prosessorit ja kaikki löytyy näihin vehkeisiin että speksit on aika yksinkertaiset. Tässä on, tämä on 65 millinen, eli mä luulen, että tämä on ehkä pienimpiä, mitä löytyy maailmasta. Tämä akselien välimatka, ja täällä on ELRS integroitu siihen piirilevylle, ja siellä on VTXkin näyttää olevan integroitu siihen piirilevylle. Tämä on siis se videolähetin ja 25-400 milliwattia taas kerran. Sitten tässä on 1 S-lipoakut, eli 1 kennoset 300 mAh lipot, ja puhutaan näistäkin lisää. Näitähän ei täytyy sitten hankkia varmaan kourallinen, koska tällä lentää 2 minuuttia tällä yhdellä akulla, että ei tämä niin pitkä, ja sen lataaminen kestää yli puoli tuntia, niin ei tällä ei pärjää, mutta akut ei ole kovin kalliita. Tämän videon mä koppasin KEP-RC:n kotisivuilta ja tässä lennellään semmoisella kopterilla kuin Kinelo 30 versio 3. Ja tämän meinaan sulle esitellä nyt sitten seuraavana. Tämä video on kuvattu suoraan sillä samalla kameralla, millä lennetään. Eli tässä on digitaalinen videojärjestelmä ja se tallentaa muistikortille 4K-muodossa hyvin laadukasta videoa ja sitten se välittää tuonne kakkuloille HD-tasoista videoa. Tässä ei siis ole ollut erillistä kameraa, vaan sillä samalla millä lennetään, niin samalla kuvataan. No mä toin teidät takaisin nyt tänne KEP-RC:n sivuille ja esittelen teille nyt sitten tämmöisen Kinelo 30 ja versio 3.
Tämä on mun mielestä nyt just tällä hetkellä tämä on yksi parhaita, mitä mä oon löytänyt tähän luokkaan tuolta netistä, mutta tilannehan muuttuu ja kun tämä videota katsotaan puolen vuoden päästä, niin on varmaan paljon vastaavia tuotteita markkinoilla. Mutta katsotaan tämä läpi ja ettikää sitten itselle se sopiva laite sen jälkeen. Tämä on siis Kinelo 30 versio 3 ja me valitaan tästä nyt sitten tämä HD04 O4 Pro. Tämä on nyt se digitaalinen uusi DJI-linkki. Eli nimenomaan O4. Näitä O3 on tällä hetkellä vaikka kuinka paljon markkinoilla, mutta se korvautuu aika pian O4. Ottakaa se O4 sitten suoraan. Ja katsotaan mitä optiota siihen on tarjottavana. No se on tämä ELRS 2.4. Tämä on se tärkeä radiolinkki. No jossain Kiinassa se maksaa 416 taalaa, että tähän nyt saa laskea vielä varmaan noin 500 euroa on sitten Suomessa tämmöinen värkki maahan tuotuna. Katsotaan ne speksit sen jälkeen. Tässä on taas sitä myyntipuhetta ja kyllä nämä kannattaa lukea tietysti läpi. Näissä on kerrottu asioita, mutta nämä speksit ne on sitten ne, mitkä meitä kiinnostaa kaikkein eniten. Ja täällä nyt mennään sitten, tässä on taas näitä mallinimiä ja rungon nimiä ja muita. Ja sitten on näiden rungon paksuuksia, ei mennä niihinkään. Tässä on se flight controlleri, eli se pieni prosessori, joka ohjaa sitä. Se on nyt F7 tässä versiossa. Ja se on samalla tavalla AIO, eli all in one, 45 amperista lähdöt tässä vaiheessa. No, siinä on piirrelevillä tämmöinen prosessori, okei, kiva tietää. Tämmöinen kyrö on siellä piirilevyllä, sekin on kiva tietää. Tämä firmware on semmoinen juttu, tämä on siis se ohjelmisto, joka pyörii siellä prosessorissa ja näitä joutuu joskus päivittämään. Tässä on nyt tämmöinen, me ei nähdä tässä sen versionumeroa, mutta siellä Betaflightissa katsotaan tämäkin juttu, koska näitä joutuu joskus sitten päivittämään, kun teillä on pitempään ollut laitteet. Ja ehkä uusista laitteista kannattaa varmistaa, että siellä on uusimmat firmikset sisällä. Ne on joskus seissyt jossain varastoissa ja ehkä tämä nyt on, kun tämä on uusi laite kokonaan, näin missään seissyt, mutta monen muun laitteen kohdalla on se tilanne, että kun ne on seissyt vuoden pari jossain varastossa ja semmoisen ostatte, niin se on vanhat firmikset ja ne pitää päivittää. Katsotaan se myöhemmin. Siellä on ton verran muistia, kiva tietää. Sitten ESKit on kerrottu uudelleen, eli Electronic Speed Controller. Se liittyy nyt tähän, sillä piirilevyllä on siis nämä moottorilähdöt. Tässä on moottorit. Tämä on nyt 14 milliä leveä ja 4 milliä korkea moottori ja 3850 kilovolttia kierrosta per voltti. Jos te kerrotte sen akun jännitteellä, niin te saatte sen luvun, että paljonko ne moottorit pyörii noin ilman potkuria tyhjänä. Sitten potkurit on tuossa, se 6-milliset potkurit. Näitähän on sitten muutenkin valmistajia. Tämä HQ-proppi on kyllä ihan hyvä valmistaja. Tämä akku Litio XT30 edelleen, eli tämmöinen vähän pienemmillä virroilla mennään. Isommissa koptereissa on sitten XT60 ja jopa 90. Siis tämä on 30 amperia kestää tuo liidi. No, tässä on nyt sitten se videolähet, eli Video Transmission Unit on tässä. Ja tämä on O4 AIR Unit ja Pro, eli tämä on DJIn tällä hetkellä uusin tuote. Tämä Pro tarkoittaa sitä, että tässä on pikkusen enemmän jerkkua sen lähettimessä ja sen lisäksi niin siinä on sitten 4K-tason videota tallentava muistikortille voi tallentaa 4K-videota. Eli se toimii sen samalla niin kuin korkeatasoisena kamerana. Ja tuossa tietenkin kamera O4 ja antennit O4. No tässä olisi ollut vaihtoehtoja valita myöskin muita vastaanottimia. Me nyt otettiin tuo ELRS, kun me lähdettiin tälle linjalle, niin pysytään tuossa. No nyt tulee sitten tärkeä juttu, tämä on tämä paino. Ja tässä sanotaan, että 187 grammaa on tämän kopterin paino ilman akkua. Ja kun me nyt lasketaan, että 250 grammaa miinus 187 grammaa, niin 63 grammaa tähän kärsii panna akkua päälle, että tämä pysyy 250 gramman puitteissa. Tässä on nyt annettu tämmöinen akkusuositus 660 mAh ja 720. Tämä HV tarkoittaa taas kerran sitä, että tässä on tämmöinen high voltage lipo. Tämä on niiden oma tuote, niin sen takia ne tämä on tähän laittanut. Tässä on kennoja niiden pari kymmenystä korkeampi, eli normaalisti kennoja on 3,6 volttia, niin tässä on
3,8 volttia. Ja katsotaan vähän niitä akkuja, että löytyykö tähän koko luokkaan, eli muistetaan, että se 63 grammaa, ja katsotaan niiden Kep RC:n oma akku on, niillä on tämmöinen 4S-akku, eli 4 kennoa, niin kuin piti olla 660 mAh. Puhutaan näistä C-arvoista myöhemmin, mutta tässä on riittävästi C-täkin, että tästä niin kuin lähtee. Ja katsotaan sen paino, se lukee tossa, 64,1 grammaa. Tämä menee nyt sanotaan niin kuin, pikkusen menee jo tiukille, että tietenkin toleranssit mukaan luettuna tämä saattaa olla 250, tämä voi olla 252, niin edelleen. Mä nyt en tiedä sitten, että loppuuko se maailma siihen, jos se painaa 2 grammaa yli 250, mutta jos mennään määräisten mukaan, niin ton pitää olla, tämä koko painon pitää olla 250 grammaa. No näitä Kep RC:n akkuja, mä en tiedä mistä niitä saa. Näitä akkujakin on ihan tolkuttomasti myytävänä. Yksi semmoinen varma valinta on Tattu, tämä Tattu-merkki. Jos nyt haluatte ostaa hyvät akut, niin ostakaa Tattuja. Tai varmasti hyvät akut. Sitten niitä löytyy vaikka kuinka paljon muitakin akkuja. Niissä on yllättävän suuria laatueroja, tuutte senkin huomaamaan. Ja tässä on nyt Tatulla on näköjään tämmöinen akku, joka on 6500 mAh, 4 kennoa, 95C, eli potkua riittää. Tämä painaa 60 grammaa. No, plus minus 20 grammaa. Tämä on hassua, kun ne on pannut tämmöisen toleranssin tähän, mutta ei oikeasti tämmöinen ole mistä tapauksessa. Että ainakin tällä Tatu-akulla minusta tämä homma toimii. Voin suositella, jos tämä akkuja tarvitaan. Tattuja saa aika hyvin Euroopasta joka puolelta. Että tämä on niin kuin semmoinen, sanotaan näin, että aika iso osa FPV-kuskeista ajaa Tatuilla. Että näissä on se hyvä puoli, että näissä ennenkin näistä lähtee se, mitä luvataan. Aika monessa akussa lähtee ihan mitä sattuu, siltä ei lähde virtoja eikä kapasiteettia ja muuta, mutta näistä lähtee. Alright, tässä oli nyt sitten se kopterivalinta, eli tämmöinen värkki ja 63 grammaa akulla, niin tämä painaa alle 250 grammaa. Ja tämä on niin kuin hieno juttu sen takia, että tämä on oikeasti 3-tuumainen kopteri 250 gramman sarjassa. Tämä on, mä en ole nähnyt mitään muuta näin isoa tähän mennessä, mikä tuohon sarjaan sopisi. Suuri on aina kaunista näissä minun mielestä. No sitten näytän tämmöisen radiovaihtoehdonkin, äsken katsottiin, niin oli se se Zorro-radio. Tämä on nyt sitten sen isoveli. Oikeastihan tämä maksaa semmoisen 260-70 euroa Euroopassa. TX16S, mulla on esimerkiksi tämä radio ja tämä on kyllä hyvä peli. Siellä voi valita ELRS:n, no siellä on jotain kimpalivalintoja. Tämä on ihan hömppä ja humppaa, että näillä peruskimpaleilla, siis kimpalit on niitä, ne on nämä mekaanikat, mitkä näiden tikkujen sisällä on, niin tämä peruskimpalit on ihan hyvät, että tästä nyt sit saa jotakin mielenrauhaa, kun ostaa. Katsokaa, miten iso hintaero tulee heti, että on ihan niin kuin uskomaton. Ei tarvii. V4, nämä ihan peruskimpalit vaan, mutta tämän verran se maksaa, se on 270 ja tähän teidän pitää laskea akku mukaan, eli siinä ei ole akkua sisällä ja ihan hyvä vaihtoehto on tämä niiden oma litium-ioniakku, kun tämä on 6200 mAh, että tällä pyörittää sitä mankkaa semmoisen 3-4 tuntia. Sitten pitää ladata. No, siinähän oli siinä meidän kopterissa jo valmiiksi tämä sisällä, mutta kurkataan nyt vielä se, että mitä se DJI sanoo tästä digitaalijärjestelmästä. Eli tämä on se DJI O4 Arunit System, ja näitä on 2 versiota. Sekin teidän kannattaa katsoa sitten, kun te hankin niitä vehkeitä, että se on niin kuin suurin piirtein puolet maksaa. Tämä maksaa semmoisen vajaa 300 ja tämä on semmoinen reilu 150 tämä toinen järjestelmä. Eli tämä on 8 gramman systeemiä tarkoitettu tuommoisiin hyvin pieniin koptereihin ja tämä on sitten 32 grammaa. Ja iso erohan näissä on se, että tässä on 4K tallentava kamera mukana. Se on tässä ja tässä on isompi kenno tässä kamerassa. Tuossa on muistaakseni se HD-tasosta videoa pystyy tälläkin tallentamaan, mutta ei 4K missään tapauksessa. Ja laseihin tulee sitten HD-tason videosignaali 100 fps-tasolla, eli on erittäin hyvät näkymät kyllä niistä laseista. Tämä on niinku ihan, mä en ymmärrä miksi näitä höpötyksiä näissä löytyy 15 kilometriä kantama. Tämä tarkoittaa sitä, että te menette vuoren huipulle seisomaan ja lennätte ainakin kilometrin korkeudessa sitä dronea.
sillä tavalla, että maan pinta ei ole lähelläkään sitä hommaa ja hyvällä kelillä muutenkin, että ei ole kosteutta ilmassa, niin voitte päästä yli 10 kilometrin sillä tavalla. Kun te tuutte maan pinnalle, niin olkaa tyytyväisiä, jos pääsette puoli kilometriä. En mä ymmärrä, miksi sen pidemmälle tarvitse kenenkään lentääkään enää, että se riittää kaikkeen. No, mitäs tästä nyt vielä sitten sanottaisiin? Iso kenno. Tässä pienemmässä, halvemmassa on pienempi kenno, mutta tässä on niin kuin erittäin iso kenno. Ja mun mielestä tämä DJI O4 kaikkien testien mukaan, niin tämä alkaa niin kuin hakkaamaan kaikki tämmöiset action-kamerat, mitä tällä hetkellä on saatavissa, GoProja ja muita vastaavia. Niin kyllä tämä niin kuin vähintään sillä tasolla on, mun mielestä tämä menee pikkusen ohikin. Että iso kenno tarkoittaa sitä, että huonossa valaistusolosuhteessa saa vielä hyvin sävykästä ja hyvää kuvaa tällä vehkeellä. Mitäs vielä? No sen verran, kun puhutaan nyt näistä digitaalisysteemeistä, niin on tämä kyllä analogiapuolellakin. Sinne kuvaruudulle saa niin sanottua telemetriatietoa, eli nämä on sellaisia tietoja, mitkä tulee sieltä kopterista paluulinkkiä myöten tähän videojärjestelmään, ja näitä saa sitten tänne kuvaruudulle näkyviin. Tässä on aika vähän, tässä ei kun jännitteet ja päälläoloaika ja lentoaika, ja täällä on jotain akkujännitteitä, mutta tähän saa paljon kaikenlaista telemetriatietoa. Jos on kepsi, niin sitä löytyy sitten paikkaa ja löytyy etäisyyttä ja nopeutta ja korkeutta ja niin edelleen. Nämä asiat valitaan sieltä Betaflightista. Me katsotaan tässä myöhemmin sitä asiaa vielä kertaalleen, että miten näitä telemetriatietoja saa näkyviin sitten. Tämä sama tekniikka analogiapuolella myöskin, että tämä ei siinä hakkaa analogiasysteemiä millään tavalla. Tuossa nyt näkeekin, se on 32 grammaa se systeemin paino ja siinä on tämä kamera, tuommoinen VTX Unity-yksikkö ja pari antennia ja ne on valmiiksi rakennettu siihen kopterin sisälle. No, teidän kannattaa tämä O4 valita senkin takia, siis kyllähän näihin O3 käy nämä kaikki DJI-lasit, paitsi ei käy tämä N3. Tämä on nyt sitten vaan O4, ja tämä N3 sattuu olemaan semmoinen vähän halvempi lasi, joka on sitten tullut ensimmäistä kertaa DJIlle, että kun nämä parhaat lasit maksaa tai uusimmat lasit maksaa jonkun 680, niin nämä on sitten 280 nämä lasit. Näissä on semmoinen ero, että näissä on molemmille silmille oma monitori ja tuolla alla on tuommoinen ruuvi, millä voi sitten aika laajasti säätää sitä silmille sopivaksi, että löytyy, jos on silmälasit, niin aika usein löytyy näillä kuitenkin hyvät säädöt, ettei tarvitse laseja. Kun taas sitten näissä on tämmöinen yksi LCD-kenno vaan tällä sisällä yhteinen molemmille silmille. Itse asiassa se on monesti vähän isompi se näyttö sitä kautta, että se on parempi, mutta sitten siinä ei ole muuta kuin etäisyyssäätö mun mielestä. Nyt en ihan varma ole, että sopiiko tänne silmälasit sisälle, mutta mä oletan, että jos tarvii silmälaseja, niin melkein tänne on tungettava lasit sitten sisään tänne systeemiin. Se kannattaa kokeilla kaupassa sitten. Näitähän nimittäin saa ostettua, näitä laseja saa ostettua ihan Suomesta. Tässä on Powerista lähtee 680 nämä vähän paremmat lasit ja verkkokaupasta pongasin nyt esimerkiksi nämä lasit 280 ja nämä on sitten ne halvemmat digitaalilasit. Näitä kannattaa ehkä sovitella päähän ennen kuin ostaa minkäänlaisia, että ne varmasti sopii ja että säädöt riittää sitten silmille.
me ollaan nyt käyty läpi nettikaupoista niitä koptereita ja radiolaitteita ja videolaitteita, mutta vielä puuttuu pari juttua. Meidän täytyy hankkia akut ja niille akkulaturi. Näissä koptereissa käytetään litiumpolymeriakkuja ja niitä kutsutaan lipoakuiksi. Se on ainut mahdollisuus sen takia, että niissä yhdistyy pieni koko, kevyt paino ja erittäin suuret virrat. Mistään muusta akkutyypistä sä et saa näitä kaikkia asioita ulos. No jos sä et ole touhunut näiden vehkeiden kanssa aikaisemmin, niin sä luultavasti et tunne tätä litiumpolymeriteknologiaa. Se johtuu siitä, että näitä käytetään hyvin vähän kuluttajaelektroniikassa. Sen lisäksi, että näissä on noita hyviä ominaisuuksia, niin näiden kemia on erittäin epävakaa. Väärin käsiteltynä pahimmillaan nämä syttyy tuleen. Se on sellainen räjähdysmäinen palo, jossa leviää nestemäistä palavaa lientä joka paikkaan ja on tosi vaikea sammuttaa. Eli näillä akuilla on poltettu monta mökkiä tässä maailmassa. Ja vaikka sen et saa näitä tuleen syttymään, niin väärin käsiteltynä sä saatat pilata nämä akut tosi nopeasti. Et jopa väärä varastointi heikentää niiden kapasiteettia ja jos sä lennät tommosen akun liian tyhjäksi, niin saatat eka lennolla pilata sen akun. Eli näiden akkujen kohdalla pitää tietää, että mitä tekee. No, näitä akkuja ladataan vain semmoisella laturilla, mikä on tarkoitettu lipoakkujen lataamiseen. Millään muulla akkulaturilla sä et saa ladata tämmöisiä akkuja. No, katsotaan ihan ensin vähän niiden akkujen ominaisuuksia ja mennään sitten niihin latureihin. No, palattiin nyt takaisin se KEP-RC nettikauppaan, mitä me katseltiin vähän aikaa sitten. Ja siellä siihen Kinelo 30, eli se isompaa kopteri oli ehdotettu tätä akkua. Katsotaan nyt, mitä näissä tiedoissa löytyy tästä akusta. No ensinnäkin tässä lukee nyt sitten tämmöinen pitkä litania kaikenlaista, niin katsotaan mitä tämä pitää sisällään. No KEP-RC on tietenkin akun valmistaja tai myyjä. Tämä on 4S-akku, eli se on 4 kennoa sarjassa. Tuossa ne näkyy kaikki 1, 2, 3 ja 4. Tarkoittaa sitä, että näiden kennojen jännitteet lasketaan yhteen, kun on sarjassa. Tässä on 660 milliamperituntia kapasiteettia, tarkoittaa sitä, että 660 milliamperia pystyy syöttämään tunnin ajan. Tietenkin silloin ollaan sitten, akku on täysin tyhjä. No sitten tämä C-arvo tässä kertoo sen, että paljonko tästä lähtee hetkellisesti virtaa, tai oikeastaan paljonko tästä lähtee virtaa. Ja tämä 90C tarkoittaa sitä, että tässä on jatkuva virta ja tästä 80 on hetkellinen. No 90C tarkoittaa sitä, että kun kerrotaan 90 tämä 660 milliamperituntia, niin saadaan tämän jatkuva virta, maksimivirta, ja sehän on melkein 60 amperia sillä. Miettikää, tämän pienin tirjäinen niin pystyy tunkemaan 60 amperia, ja hetkellisesti se lähtee vielä tuplat, eli 120 amperia. No sitten tämä on HV-akku, eli High Voltage-akku. Tämä voi olla joko LiPo tai LIHV. Tämä HV-akussa on kennoja niitä pikkusen korkeampi, että kun se on LiPo-akussa 3,6 volttia, niin tässä on 3,8 volttia. Ja tällä tavalla saadaan tämmöiseen akkuun pikkusen enemmän tehoa, mitä saataisiin normaali LiPoon, mutta sama painoiseen akkuun kuitenkin. Eli tämä nyt on tämmöinen juttu, millä saadaan vähän tehokkaampia. Nämä HV-akut ei ole ehkä niin pitkäikäisiä kuin tavalliset LiPo-akut, että siinä on niin kuin se toinen puoli tästä asiasta. No, tässä on tämän yhden kennon maksimijännite, eli 4,35, yleensä 4,2 volttia. Ja kun me mennään vähän tänne alaspäin, niin täällä löytyy sitten vielä paljon enemmän speksejä. Katsotaan hetki näitäkin vielä. Näyttää hyvältä, että on näin paljon akussa speksejä. Tämä on aika harvinaista ja kertoo varmaan siitä, että tämä KEP-RC:n akku on ihan hyvä akku. No tuossa on malli, 660 milliamperituntia on kapasiteetti, ja nyt pitää ymmärtää, että tämä kapasiteetti on siis se, joka tästä akusta pystytään purkamaan, kun se on täysin täynnä ja siinä on 0% jäljellä. No semmoista ei käytännössä koskaan voi tehdä eikä saa tehdä, se akku ei kestä sitä, että se vedetään tyhjäksi. Näin ollen siinä jätetään yleensä noin 20% sisälle kapasiteettia ja sitten sen lisäksi vielä jos lähdetään siitä, että 10 pinnaa on sen
koko akun kapasiteetti pikkuhiljaa tipahtanut, kun sitä ruvetaan käyttämään, niin tästä lähtee oikeasti noin 500 mAh tämmöistä akusta. Jos sä lasket niitä juttuja, niin ota se huomioon. No, tämä konfiguraatio taas kerran, tässä on 4 serieliä, 1 parallel, eli tämä XP nyt on vähän turha tässä perässä, aina ne on sarja-akkuja, ja tuossa on 4 kennoa sarjassa, ja sen nominal volt, tuo nimellisiä nyt on 15,2 volttia, ja katsotaan äkkiä, 4,35 kertaa 4 on 17,4 volttia on se, mihinkä tuo akkulaturi sen lataa, se on silloin täällä. No HV-lipo, teho, koko, painaa 64,1 grammaa. Tämä nyt oli tärkeä, kun me ruvettiin mitoittamaan sitä 250 gramman kopteria. Tässä on maksimi jatkuva purkuvirta on se 90 C, ja sehän siis tarkoitti sitä, että tämä C-arvo tarkoittaa sitä, että kerrotaan tämä luku tuolla luvulla, eli 90 kertaa 660 milliamperituntia. 660 milliamperia, sehän on 0,66 amperia. Ja tässä on sitten maksimi huippuvirta siinä. No sen akkuliite XT30, eli 30 amperin liite, se näyttää se on tämmöinen keltainen mutikka. Näitä on sitten XT60 ja 90 isommissa akuissa 60 amperia ja 90 amperia. No tämä on myös tärkeä. Tämä on hyvin tyypillisesti, sanotaan näin, että kaikkia lipoakkuja voit turvallisesti ladata 1 C-virralla. Siis ladata. Ja se tarkoittaa sitä, että lataat juuri sillä virralla, mikä tässä lukee. Eli 660 milliamperia. Mutta tätä akkua voi kyllä ladata 3 C-llä, eli 3 kertaa C, eli noin 2 amperilla. Tämän akun elinikä taas kertaalleen niin vähän lyhenee siitä, jos sä aina vedät 3 C-llä sisään. Mutta tämän 1 C-lataus, tämä tarkoittaa ajassa käytännössä, jos sä ajat sinne 20% akun, niin mä sanoisin, että noin 45 minuuttia sulla kestää se akun lataaminen. Ja sitten jos sä vedät sitä 3 C-nä, niin se kestää vartin, että saat sen täyteen. Niin jos tulee tilanteet, että pitää vartissa vetää akut täyteen, sitä voi käyttää. Jos sulla on aikaa, niin 1 C, ja jos sulla on kiire, niin 3 C. No sitten on nämä lämpötilat, okei, sitä pitää ladata huoneen lämmössä tai lämpimässä. Voi käyttää kylmässä. Kattokaa selvittäkää itsellenne, mitä tapahtuu lipoa, kun pannaan -20. Sitten noita kosteuksia, varastointijuttuja ja muita. Life cycle, eli tämä tarkoittaa nyt sitä, että se kestää 300 kertaa ladata se akku. Mä en oikein ole varma, että mitä sitten tapahtuu 300 jälkeen ja missä kunnossa se silloin on, mutta kyllä se niin kuin kokemusperäisesti on jokunen 100 latausta ja se akku alkaa olla finaalissa. Että sen sitten alkaa niin kuin loppuu kapasiteetti sitä akusta. Että mä esimerkiksi kun mä lennän aika paljon, niin joka vuosi mä vaihdan akut. Okei, tässä oli KEP RC, tämä HV-akku. No katsotaan nopeasti sitten tattu tuosta perään. Siis nyt jos mä en ole ihan varma, että mistä noita KEP RC-akkuja saa ja saako niitä Euroopasta. Ja niitä ei oikein millään lentokoneessa kukaan kuljetteli, että pannaan sitä laivarahtia, jos tilaatiin jostain meren takaa ne akut. Näitä tattuja löytyy Euroopasta ihan vähän joka puolelta. Ja tämä tattu on semmoinen aika yleinen valinta silloin, kun on FPV-kuskeja, niin lentää tatuille. Tämä on hyvin turvallinen valinta. Tässä on nyt sitten se akku, mikä oli siihen pienempään värkkiin, siihen T-Cube 18 suositeltu, niin se oli tämmöinen akku. Ja jos nyt tästä katsotaan, niin tässä on 550 milliamperituntia kapasiteetti, mutta tässä on vain 2 kennoa rinnakkain. Eli tämä nimellisen on 7,6 volttia. Nämä on tämäkin on HV-akku, eli tässä on high voltage akku ja XT30 plugilla. Ja sitten täältä löytyy vähän lisää tietoa, painoa ja niin edelleen, mutta että tässä se on. Ja tuosta päältä, no sitä ei näkynyt mistään tuolta, mutta tämän C-arvo on 95. Ja nyt sen mä sanoisin, että kun te hankitte näihin akkuja, näihin koptereihin, niin yleensä ne C-arvot pyörii sillä 100 paikkeilla vähän alle tai yli. Mutta jos ne on 30 tai 20, niin älkää ihmeessä hankkia sellaisia vehkeitä näihin koptereihin. Toi kuvastaa niiden sisäistä resistanssia, että vaikka tästä ei 60 amperia oteta ulos
tarkoittaa sitä, että sen sisäinen resistanssi on, eli vastus on hyvin matala. Ja kun te lyötte tikun eteen kopterissa ja otatte virtoja, niin jos siinä on matala C-arvo, niin se kyykkää se akku ja se jännite putoo sillä hetkellä. No ennekään tehoja ei tule. Ja toiseksi se alkaa piivittää kaikki hälyttimet sen jälkeen, akkuhälyttimet, että akku on tyhjä. Eli semmoinen noin 100 seitä niihin vehkeisiin. Mä keskeytän tämän videon nyt pieneksi hetkeksi ja tuun tähän itse jutustelemaan. Mä voisin jatkaa tästä sillä tavalla, että mä kertoisin sulla nyt lipoakusta ihan kaiken. Mä kertoisin, miten niitä käsitellään ja mitä ominaisuuksia ja miten ne toimii kylmässä ja kuumassa ja mitä ei saa tehdä ja mitä saa tehdä ja niin edelleen. Tämä tiedon määrä tästä eteenpäin, kun mennään näihin teknisiin asioihin, niin tämä räjähtää. Tämä kasvaa niin kuin aivan valtavaksi. Ja nyt tästä eteenpäin mä saatan sut sen tiedon äärelle. Mä kerron, että mikä on oleellista ja mitä sun pitää selvittää, mutta sun täytyy itse pystyä tästä eteenpäin hakemaan sitä tietoa netistä. Jos et sä siihen pysty, niin sun kannattaa unohtaa tää laji. Tässä on niin paljon asiaa, mitkä sun pitää pystyä selvittämään itse. Kukaan ei sua voi auttaa koko ajan näissä asioissa. Niin me mennään tässäkin tapauksessa eteenpäin. Tuolta netistä löytyy valtava määrä videoita. Ja sieltä löytyy myöskin aikamoinen määrä kaikenlaisia artikkeleita. Ja sieltä löytyy erilaisia foorumeita, missä näistä asioista puhutaan. No se laatutaso on kirjava, niin kuin arvaat, että siellä on niin kuin todella hyviä videoita ja sitten siellä on aivan surkeita videoita. Mä neuvon sut nyt pariin paikkaan. Semmoinen kaveri kuin Joshua Bardwell tekee videoita ilmeisesti ammatikseen ja tekee paljon ja tekee hyviä videoita. Ne on englanninkielisiä ja jos sulla on hankaluutta, Joshua puhuu kyllä selvästi ja mun mielestä se on niin kuin siinä mielessäkin hyvä, että sillä on semmoinen hyvä ulosanti ja se pikkusen käyttää apuna myöskin kuvia ja kaikenlaisia juttuja. Mutta jos sulla on vaikeuksia seurata englanninkielistä tämmöistä niin kuin luentoa tai jutustelua, niin toinen vaihtoehto on sitten etsiä semmoisia artikkeleita, joita sä voit sitten Googlen käänteellä kääntää. Oscar Liang on semmoinen kaveri, jonka takana ilmeisesti on myöskin ryhmä, mutta ne tekee hirveästi videoita ja ammattimaisesti, tai noita artikkeleita ja ammattimaisesti. Niin mä neuvon nyt sut niihin paikkoihin ja katsotaan, että mitä niistä löytyy lipoakusta. Ja tällä samalla tekniikalla me tullaan menemään nyt tästä eteenpäin, että mä näytän sulle vaan sen oleellisimman asian ja kerron sulle jatkossa, että minkälaista tietoa sun pitää etsiä itsellesi jostakin. Ja sen jälkeen sä sitä hankit se tiedon itsellesi. No mennään sitten katselemaan niitä videoita. Eli Joshua Bardwell on se kaveri, jolla on niitä videoita ihan tolkuttomasti. Ja hän tekee vaan FPV-videoita ja katsotaan mitä kaikkea Joshua on saanut aikaan. 371 000 tilaa ja melkein 3100 videoa ja 100 miljoonaa kertaa näitä on katseltu näitä videoita. Eli tämä varmaan kertoo tästä laatutasosta jotakin. Nämä on hyviä videoita ja täältähän löytyy ihan mitä vaan aihepiiriä ikinä tulee mieleen. Katsotaan niitä lipoja nyt, mitä sieltä löytyy nopeasti. Tosta noin, ja niitähän löytyy vaikka kuinka paljon. Kun nämä kaikki olet katsonut läpi, niin siinä pari päivää on jo mennyt, mutta varmasti tietää, miten lipoakku toimii. No annetaan nyt Joshua höpöttää vähän aikaa sitten, katsotaan. There it goes. This is a lithium battery. And this might just be the most dangerous thing I've ever done for this channel because if you listen to some people, these things are highly unstable and light on fire just the second you look at them. But it turns out, when handled safely, lithium batteries don't have to be that dangerous. I'm Joshua Bardwell, and you're going to learn something today. Despite the fact that I opened the video with a little bit of a joke, lithium battery safety is no joke, because it is true that when a lithium battery lights on fire, the results can be absolutely catastrophic. And one of the things that makes lithium batteries so
dangerous when they light off is that the fire is completely self-sustaining. A lithium battery can burn in a vacuum. It can burn underwater. It doesn't need help to light itself on fire. All it needs is an excuse. And your goal with lithium battery safety is to not give it an excuse to burn your house down. And it turns out that as long as you keep them in line, as long as you follow some safety rules, they actually almost never light on fire and burn your house down. And the first and most important spec that you want to pay attention to is the S rating. Here we can see the battery is labeled. No niin, antaas nyt sitten Joshua jatkaa tästä. Menkää Joshuan kanavalle ja katsokaa näitä videoita. Ei ruveta tässä katsomaan tämän pitemmälle, mutta täältä selviää kaikki asiat, mitä teidän tarvitsee tietää liittymäpattereista. No, katsotaan sitten toinen juttu. Jos tämä videon katsominen ei kiinnosta, niin mennäänpä semmonen kuin Oscar Leon. Tosta se lähtee noin ja tuolta. Tämä on sitten semmoinen paikka, mistä löytyy valtavasti artikkeleita. Tässä niitä on nyt ton verran, ja kun katsotaan täältä, niin 210 sivua on tällä tavalla artikkeleita. Ja nämä on myös ihan hyvin kirjoitettuja juttuja, ja ihan sattumalta huomasin, että täällä on tämmöinen kuin lipopatteri-artikkeli juuri, joka uusi juttu vielä. Täällä on paljon mainoksia, älkää niistä välittäkö, niillä se Oskari elää sitten. Mutta katsotaan tätä nyt. Täällä on pitkä ja perusteellinen artikkeli lipoakuista, jossa puhutaan ihan samoista asioista, mistä minäkin puhuin teille, ja paljon muusta myöskin. Ja tuntuu vähän turhalta, että mä lähtisin nyt tämmöisiä videota teille tekemään, kun te löydätte ne täältäkin ne asiat. Et mä nyt vaan opastan teidät ja kerron teille, että mitä asioita teidän pitää nyt etsiä ja ymmärtää, ja te sitten haette täältä ne lopputiedot. Eli näillä mennään nyt, ja mä en tätä jauha enempää. Nämä pari paikkaa löydätte, ja Googlesta löytyy vaikka mitä. Mennään nyt vähän matkaa eteenpäin ja käydään vielä ostaa se laturi teille, niin sitten meillä on kaikki värkit hankittu. No, taas me palattiin tähän Drone FPV Racerin sivuille. Mä siis näytän teille nyt se laturi, mikä teidän kannattaa, tai minkälainen teidän kannattaa hankkia. Niitä löytyy vaikka mistä, ei ollenkaan tarvitse tulla tänne, mutta mä nyt tykkään tästä, kun täällä on vähän valikoimaa ja tänne on helppo tulla, niin mä näytän teille tästä sen homman, ja valitaan tuosta ensin englannin kieli, että pysytään jotakin kartalla, mitä tehdään. Täällä on batteries ja sitten mennään charges tuohon noin tänne. Täältä ne laturit löytyy, ja näitä nyt on aika paljon, niin kuin näette, niin taas rupeaa löytyy tätä tavaraa ihan hirveästi, mutta tehdäänpäs pari valintaa tässä heti suoraan. Otetaan tuossa jännitteet. Tämä tarkoittaa sitten minkälaisia akkuja sillä voi ladata, niin otetaan tuo 6S. Se on hyvä valinta, koska teille voi tulla 6S-akkuja. 8S en usko, että tarvitte missään. No, liitintä ei oikeastaan voi valita, se on XT60 ja sillä sikari. No, tässä mä valitsisin tuon, tässä on siis verkkovirta ja tasavirta, niin mä ottaisin tämän laturin. Normaalistihan te käytätte sitä verkkovirrasta, mutta tämän kanssa te voitte lähteä autoille jonnekin ja ronettelemaan, ja konepelti pystyy vain, ja otatte autoakusta virrat, niin voitte ladata sielläkin akkuja. Eli mennään tuolla. Ja sitten vielä, että kuinka monta kanavaa, siis kuinka monta akkua yhtä aikaa voi ladata. No, ne 4 kanavan laturit on aika kalliita ja isoja, mutta 2 mä ottaisin kyllä, eli 2 yhtäaikaista kanavaa, ja nyt rupesi sitten valikoima suppenemaan. No, tässä on hyllyssähän niillä olisi 4 kappaletta laturita tällä hetkellä. Katsotaan nyt niistä, mitkä on hyllyssä. Eli tämä Hota on semmoinen aika tunnettu merkki. Meilläkin on kerholla Hotan latureita, pari kappaletta, toimii ihan hyvin. Katsotaan, mitä täältä löytyy. No, löytyy tämän näköinen värkki, 125 €, eli ei paha. Ja tässä on 2 kanavaa, eli noihin keltaisiin liittimiin työnnetään se akun varsinainen liitin, ja joka akussa on semmoinen niin sanottu balanceriliitin, joka työnnetään tässä sivulla olevaan juttuun myöskin. Katsokaa niistä videoista, että mitä varten siinä on se balanceriliitin. Ilman sitä te ette pysty lataamaan niitä akkuja, teidän on pakko panna se paikalle. No, kurkataan sitten vähän niitä speksejä, mitä tässä sanotaan. Nyt on paljon taas diipadaapaa tässä, kaikenlaista kivaa. Tuosta löytyy speksit sitten.
Mikäs tällä nyt on oleellista? No ensinnäkin katsotaan nyt, tuolla on, missä täällä on latausvirrat? External discharge current. Tuolla se oli, joo. Tämä on tärkeää latausvirta. Okei, tässä on 0,1 amperista 15 amperia molemmilla kanavilla. Te ette tarvitse 15 amperia koskaan. Teille riittää 5 amperia riittää varsin hyvin jo aika lailla tavallisiin akkuihin. Jos puhutaan drone-akuista, niin 5 amperia, mutta ei se nyt haittaakaan mitään, että siinä ei kyllä mitään säästä, jos lähtee etsimään 5 amperin laturia, niin se menee erikoislaitteeksi ja on kohta kalliimpi. Eli tässä on 15 amperia, on varsin riittävä. No sitten käyttöjä, eli tietenkin verkkovirta 100-240 ja 6,5-30 volttiin tähän voi tunkea DC:tä sisälle, eli kuorma-autoakusta voi ottaa tää vaikka vähän mistä. Tää on hyvä. No sitten ohjelmat oli tuolla, missä mä nyt näin. No täältä ne löytyy ne kaikki. Täällä on LI, high voltage lipo ja tavallinen lipo ja LiFe-akku, näistä me ei puhuttu mitään. Litium-ioni-akusta me puhuttiin jotakin ja 1-6 kennosia. Ja sitten löytyy kaikki nikkelikemiat löytyy täältä. Ja löytyy myöskin lyijyakut ja nämä Enelopit sitten, mitkä on niitä nikkelikemioita myöskin. Kaikki nämä löytyy. Eli tässä on ihan riittävästi kaikkea tavaraa. Ja mukanahan siinä on verkkojohto ja manuaali ja laturi. Eli tällä mennään, tai ei mennä tällä välttämättä. Ottakaa joku mikä tahansa laturi. Musta se niin oleellista on se, että siinä on pari kanavaa, siinä on töpseliseinä ja saatte pelaamaan se auto akulla ja vähintään 5 amperia per kanava. Sitten teidän kannattaa kauheasti olla huolissaan, että onko siinä riittävästi niitä ohjelmia. Mä sanoisin näin, että on vaikea löytää tänä päivänä sellaista laturia, missä ei olisi kaikkia mahdollisia ohjelmia ja nimenomaan näitä balansseriliittimen paikkoja. Voittehan tätä varmistaa. No, tähän sitten kannattaa heti ottaa pari juttua matkaan, niin mennäänpä tänne Batteries ja Accessories. Katsotaan täältä pari juttua tässä. Teillä on, jos te otatte niitä pikkukoptereita, niin niissä on XT30 liitin ja tässä on nyt tämmöinen adapteri, että tuolla on XT30, tuohon työnnetään se akku ja tämä työnnetään sitten laturiin, tämä XT60. Tämä maksaa €90, ottakaa näitä muutama matkaan. Ja sitten toinen asia, mikä kannattaa ottaa, tämä siis koskee ihan kaikkia latureita, tämä on sama juttu. Ja sitten toinen, mitä kannattaa niihin latureihin ottaa, jos niissä ei ole tätä valmiiksi, niin tämmöinen balancerilauta. Eli tämä leveä liiti, mikä täällä on, niin tämä työnnetään nyt sinne laturin nokalle, siihen leveäseen liittimeen, ja sitten se akku pannaan näihin liittimiin. Ja riippuen sitten akusta, niin joka akussa eri kennomäärillä on erilainen liitin. Tämä on helkatin paljon helpompi käyttää, koska sen saa mukavasti tähän sen liittimeen. Ja tämä maksaa semmoinen vajaa 5 € kipale, niin pari tämmöistä siihen matkaan. Eli tämmöinen laturi näillä spekseillä. Kaivakaa jostakin ja ostakaa itsellenne. Me ollaan vähän reilu tunti nyt katseltu nettikauppoja yhdessä tällä videolla ja nyt musta tuntuu siltä, että mä pistän nyt tämän videon tähän kohti poikki. Tunti on aika pitkä aika videossa, mutta toisaalta se on hyvin lyhyt aika tässä harrastuksessa. Ja sä tuut viettämään nettikaupassa vielä tämänkin jälkeen, niin lukuisia tunteja. No mä toivon, että sä oot tältä videolta saanut nyt riittävästi ymmärrystä ja käsitystä siitä, että minkälaiset laitteet sun kannattaa ensimmäiseksi hankkia itsellesi. Että sunhan piti hankkia kopteri, radiolaitteet, videolasit, akkulaturi ja akut. Ja kun sulla ne on, niin sitten me voidaan panemaan niitä toimintakuntoon. Ja sitä varten mä teen vielä yhden videon, jossa käydään läpi sitten toimintakuntoon laitteet. Mä toivon, että siitä ei tule enää tunnin mittaista, mutta katsotaan sitten, miltä se näyttää. Mä panen tähän videon loppuun omat tietoni, että jos sä haluat jutella tai kysyä tai mitä vaan, niin mielellään otan vastaan viestejä tai puheluita. Mä kiitän nyt tässä vaiheessa siitä, että jaksot katsoa tänne asti ja mehän tavataan sitten sen seuraavan videon merkissä taas hetken päästä. Nyt mä toivotan sulle oikein mukavia FPV-soppailuja. Kiitoksia.